Tervetuloa Salaisuuden tunti-kanavalle. Tänään sukellamme syvälle 3 hyytävään, todelliseen tarinaan, jotka saavat ihon kananlihalle. Pysy mukana loppuun asti, sillä yllätyksiä on luvassa ja jokainen tarina on edellistäkin karmivampi. Valmistaudu tuntemaan kylmää hätää. Olin yläasteella ja lukiossa eräällä varakkaammalla paikkakunnalla Suomessa. Koulumme tarjosi oppilaille paljon retkiä ja itse olin mukana kuorossa. Joka vuosi teimme luokan kanssa ainakin 1 tai 2 vapaaehtoista retkeä. Muistan sen vuoden, kun olin lukiossa toisella luokalla. Teimme retken Järvenpään Lomakylään Itä-Suomeen. Bussimatka kesti muutaman tunnin. Olin ystäväni Lassin kanssa ja meidän oli tarkoitus jakaa huone. Heti sinne saavuttuamme ajattelimme, että paikka olisi melko kuollut. Olihan marraskuu, joten siellä oli jo hyytävän kylmä. Retkelle oli varattu 3 päivää ja meillä oli 4 valvojaa. He eivät kyllä seuranneet meitä jatkuvasti, meidän piti vain kertoa, mihin aktiviteetteihin olimme menossa. Ensimmäinen päivä oli hauska. Lassi ja minä yhdessä 2 tyttöystävämme kanssa ajoimme mikroautoilla, kiipeilimme kiipeilyseinällä, kävimme uima-altaassa ja sitten menimme syömään illallista. Illallisen jälkeen palasimme huoneeseemme ja hengailimme vain hetken. Kaikki opiskelijat eivät muuten saaneet huoneita vierekkäin. Huoneemme oli maan tasalla ja siinä oli kirkas liukuovi, josta avautui näkymä rinteessä olevalle järvelle. Kävimme vielä hetken ulkona ja palasimme sitten huoneeseen noin kello 10 illalla. Jätimme oven kaihtimet auki, koska kuu heijasti upeasti järven pintaan alas rinteeseen. Pienintäkään aavistusta meillä ei ollut, että siitä alkaisi painajainen. Arvelisin, että kimmeltelimme sängyissämme kokonaisen tunnin, yrittäen löytää mukavan asennon ja jutellen silloin tällöin, ennen kuin Lassi, jonka sänky oli lähempänä ovea, huusi. Minulla ei ollut aavistustakaan, mitä tapahtui, miksi hän huusi tai oliko kyseessä vitsi, ennen kuin katsoin oveen. Se oli näky suoraan Kauhel-elokuvasta. Todella pitkä, laiha vanhempi nainen, jolla oli pitkät harmahtavat hiukset, seisoi oven toisella puolella, kädet kupilla kasvojensa vieressä lasia vasten, ikään kuin hän yrittäisi nähdä paremmin huoneeseen. Nainen sitten käveli pois. Lassi katsoi minua, kai odottaen, että nousisin ylös, jotta hän saisi rohkeutta nousta ylös ja juosta ulos hänen peräänsä. Kun teimme niin, emme nähneet häntä missään, vaikka talon jokaisen huoneen ohi kulkeva sementtipolku oli täysin tyhjä. Ympäröivällä nurmikolla ei ollut ketään, eikä kukaan kävellyt alas rinnettä. Me molemmat kuitenkin näimme naisen, joten tiesimme, ettemme nähneet harhoja. Seuraavana päivänä emme kertoneet valvojille mitään, mutta kerroimme 2 tyttöystävällemme. Yö tuli jälleen. Pitkän ja aktiviteettirikkaan päivän jälkeen astuimme huoneeseen takaoven kautta ja varmistimme tällä kertaa, että kaihtimet olivat kiinni. Lassi nukahti ennen minua. Minä nukahdin noin puoli tuntia hänen jälkeensä. Heräsin hiljaisuuteen. En osannut sanoa, oliko jokin herättänyt minut vai ei. Tiesin vain, että kaikki ei ollut kunnossa. Nousin istumaan ja kuiskasin Lassin nimen nähdäkseni, oliko hän hereillä. Hän ei vastannut, joten käännyin vasemmalle puhtaasta vaistosta ja uteliaisuudesta katsoakseni häntä, mutta
En nähnyt häntä. Jokin esti näkymäni toiseen sänkyyn. Katsoin ylös ja sänkyni yläpuolella jättiläisenmäisenä seisoi se pitkä vanha nainen. Hän otti 2 askelta taaksepäin sanoessaan, takaovenne oli auki, ennen kuin kääntyi ympäri ja käveli ulos. Jähmätyin sänkyyni, vain tärinä valtasi minut. Herätin Lassin ja kerroin hänelle, mitä oli tapahtunut. Lukitsimme takaoven, suljimme kaihtimet uudelleen ja päätimme valvoa loppuyön. Kello oli jo 4 aamulla, joten emme menettäisi enää paljon unta. Kello 8 mennessä menimme ruokasaliin aamiaiselle. Kun palasimme takaisin huonerakennukseemme, valmiina kertomaan valvojillemme, näimme vanhan naisen naapurihuoneen lasin läpi. Hän istui sängyllä, kädet ristissä, suorana, oven suuntaan meitä kohti. Juoksimme aulassa olevaan vastaanottoon ilmoittamaan hänestä henkilökunnalle valvojien sijaan. Se oli outoa. Kukaan heistä ei oikein tiennyt, mitä tilanteessa tehdä. Lopulta saimme heidät vakuutettua tulemaan naisen huoneeseen kanssamme. Siellä he löysivät naisen istumasta samassa asennossa yhdessä vanhemman miehen kanssa, joka istui toisella sängyllä ja katsoi heitä ylös heidän astuessaan sisään. Ilmeisesti naisella oli jonkinlaisia mielenterveysongelmia, mutta mieskään ei vaikuttanut täysin skarppilta. Hänessä oli jotain todella luotaan työntävää, eivätkä he olleet sellaisia ihmisiä, joita odottaisi näkevänsä perheystävällisessä lomakeskuksessa. Henkilökunta ei kuitenkaan suostunut potkimaan heitä ulos, kuten olimme toivoneet, joten kerroimme valvojillemme. Lyhyesti sanottuna, monien valvojien ja henkilökunnan välisten kiistelyjen jälkeen meidän oli lopetettava retki etuajassa ja menimme kaikki kotiin. Lassi ja minä olimme vain onnellisia päästessämme pois sieltä. Kun olin 4. luokalla, luokkamme teki retken erääseen maaseudun eläinpuistoon noin tunnin matkan päässä koulustamme. Muistan elävästi, se oli pilvinen päivä ja silloin tällöin putoili muutama sadepisara. Eläinpuisto oli melko pieni, mutta lapsiystävällinen. Siellä oli kohtuullisesti aitauksia, enimmäkseen pienempiä eläimiä, ei kuitenkaan mitään eksoottista. Eläinpuistoon kuului myös suuri rakennus, jossa oli esillä täytettyjä eläimiä sekä muita mielenkiintoisia nähtävyyksiä, joita en oikeastaan enää muista. On myönnettävä, että olin ala- ja yläaste vuosinani vähän erikoinen. Tein outoja, epäsosiaalisia asioita ja opettajani sekä äitini huomasivat sen. Mistä syystä tahansa, kun kiertelimme rakennusta ryhmänä, päätin mennä yhteen vessaan kertomatta kenellekään opettajista. Tein tarpeeni, pesin kädet ja astuin takaisin käytävälle. Ketään ei ollut lähistöllä. Kävelin yhtä käytävää pitkin, jota emme olleet vielä ylittäneet. Muistan yhä elävästi käytävien hämärän, tunnelmallisen valaistuksen ja skarlatin punaiset matot. 8-vuotiaan mielikuvitukseni laukasi villeinä, kun näin kaikki jäykät, elottomat, joskus eläneet eläimet lasilaatikoiden takana. Pysähdyin, kun näin miehen ilmeisesti piiloutuneena tuolipinon taakse. Luulen, että nauroin, ajatellen miehen vitsailedan. Hän kiersi tuolien takaa ja käveli luokseni kysyen, minne ryhmä oli mennyt. Sanoin, en tiedä. Hän tarttui käteeni ja käski minua seuraamaan häntä. Olin varmaan ajatellut, että hän vei minut takaisin ryhmän luo. Hän johti minut uloskäyntiovelle, joka vei rakennuksen takaosaan, muutamien roskalaatikoiden, penkkien ja metsän luo. Kun pääsimme ulos, hänen vetämisensä muuttui paljon aggressiivisemmaksi ja hänen otteensa kiristyi käsivarren ympärilläni. Hän veti minua kohti metsää. En huutanut tai itkenyt apua, mutta muistan sen tunteen vatsassani. Olin niin peloissani, että olisin voinut oksentaa.
Ja sitten nainen huusi keuhkojensa täydeltä. Se oli yksi opettajista aidan toisella puolella. Mies irrotti otteensa minusta ja pakeni metsään. Hetkeä myöhemmin muutama opettaja juoksi uloskäyntiovesta aidan tälle puolelle ja veti minut takaisin sisälle. Kaikki opettajat huusivat minulle, mutta samalla lohduttivat ja tunkivat ympärilleni. He soittivat vanhemmilleni ja retki oli virallisesti ohi. Nähtävyyden omistajat soittivat poliisille. Nousimme kaikki takaisin busseihin ja menimme kotiin. Kun bussini oli kuitenkin lähdössä parkkipaikalta, tarkkanäköinen 8-vuotias minäni havaitsi miehen kyyristyneenä metsässä tien lähellä, piiloutuen oksan taakse, katsellen bussien ohitusta jälleen kerran. Jostain oudosta syystä pysyin hiljaa. Olin luultavasti liian ujo tuolloin tai vain liian järkyttynyt sanoakseni mitään. Kaikki muut lapset katsoivat minua oudosti loppumatkan kotiin. En välittänyt, mutta toivon, ettei tuo mies koskaan onnistunut nappaamaan itseään kaltaistaan pahaa aavistamatonta lasta. Lukiossa kävin jonkinlaista mysteerejä ja mytologiaa tyyppistä kurssia, tai jotain sinne päin. En muista kurssin nimeä. Siinä käsiteltiin lähinnä todellisen elämän mysteerejä ja karmivaa tavaraa. Olin kiinnostunut sellaisista jutuista. Kävin kurssilla hyvän ystäväni kanssa, jota kutsun tässä tarinassa Joonaksena. Kurssin opettaja vei meidät retkelle läheiseen, hylättyyn kylään, jonka menneisyys oli tuntematon. Kylä oli rakennettu 1900-luvun alussa, mutta se näytti hylätyn nopeasti pian rakentamisen jälkeen. Bussimatka sinne kesti noin 20 minuuttia. Me kaikki olimme liimautuneina bussin ikkunoihin, kun ajoimme pitkin epäilyttävän näköistä, rapistunutta tietä tiheän metsän läpi. Tie johti lopulta aukealle. Olimme perillä. Astuimme tielle, jossa kasvoi ruohoa halkeamien läpi. Ympäröivä ruoho oli melkein polven korkuista. Sitten olivat rakennukset, korkeat vanhat tiilirakennukset, jokaisessa lautaseinillä peitetty ikkuna. Kaikki ne huokuivat niin hyytäviä tunnelmia. Opettaja asetti kaikki 20 meistä jonoon, laski päitä ja alkoi sitten johtaa tietä. Tämän pienen retken tarkoituksena oli käyttää luokassa oppimiamme niin sanottuja taitoja selvittääksemme, miksi kylä oli hylätty niin kauan sitten. Joissakin rakennuksissa oli reikiä seinissä sisäänkäynneiksi. Maassa oli jopa reikiä joidenkin rakennusten vieressä, ilmeisesti kaivettu päästäkseen joidenkin rakennusten kellareihin, mikä vaikutti karmivalta. Yksi rakennus kuitenkin erottui. Se seisoi muita korkeampana. Se kiehtoi minua eniten. Kun opettaja johti ryhmää kohti kylän kirkkoa, Joonas ja minä päätimme livahtaa omille teillemme etsimään jotain mielenkiintoista. Kävellessämme korkeimman rakennuksen suuntaan näimme maassa reiän. Se oli kaivettu rakennuksen takaoven viereen, joka oli sinetöity umpeen. Reiässä oli tikkaat, jotka johtivat alas betonilattialle. Katsoimme sloisiamme ja tiesimme, että meidän oli pakko tehdä se. Joonas kiipesi ensin alas, sitten minä. Onneksi juuri tuohon aikaan Apple alkoi laittaa taskulamppuja puhelimiinsa, joten meillä oli valon lähde. Siellä alhaalla oli todella karmivaa. Siellä oli pari olutpulloa, yksi graffitikuvio seinällä ja pölyisiä puulankkuja kaikkialla. Siellä oli puiset portaat, jotka johtivat täydelliseen pimeyteen, sillä kaikki ikkunat ja ovet oli suljettu ylhäältä päin. Olimme jo päässeet niin pitkälle, että olimme astuneet rakennukseen, joten ajattelimme myös portaita ylös.
Minä menin ensin ja jokaisella askeleella 100-vuotiaan puun narina sai minut tuntemaan, että putoaisin jokaisen askelman läpi. Joonas seurasi perässä. Tämä kerros rakennuksesta oli todella ahdas. Näytti siltä, että siellä oli monia aukkoja, jotka johtivat erilaisiin pienempiin huoneisiin. Siellä oli niin pimeää, ettet olisi koskaan edes arvannut olevan päivä. Joonas ja minä olimme rehellisesti sanottuna alkaneet pelata siellä ja sovimme menevämme takaisin ulos. Mutta juuri silloin yhdessä pikkuruisista huoneista kuului ääni, kuin suuri kivi olisi osunut betonilattiaan. Normaali vaisto olisi ollut juosta, mutta Joonas ja minä jähmetimme aikoillemme. Lukitsimme katseet hetkeksi, sitten molemmat hiipimme huoneen aukolle. Valaisimme valoilla huoneeseen ja juoksimme. Juoksimme takaisin alas portaita ja sitten ylös ruostuneita tikkaita takaisin ulos. Saimme ryhmän kiinni, hengästyneinä. Emme kuitenkaan sanoneet mitään, välttääksemme joutumasta vaikeuksiin. Yksi luokkatovereistamme kysyi meiltä, mikä oli vialla. Kerroimme hänelle, että olimme livahtaneet yhteen rakennuksista ja yhdessä huoneessa, kun valaisimme sinne, näimme 3 miestä seisomassa ehkä 3 metrin päässä oviaukosta, kasvot Joonakseen ja minuun päin, oudossa muodostelmassa, ikään kuin he olisivat odottaneet meitä. Kun jatkoimme ryhmän seuraamista, kiinnitimme erityistä huomiota korkeaan rakennukseen, josta olimme tulleet. Ja ennen lähtöä näimme ihmisen kasvot yhdessä ylemmän kerroksen ikkunoista, jota ei oltu laudoitettu umpeen. Emme koskaan kertoneet opettajalle, peläten joutuvamme vaikeuksiin. Emme tienneet, mitä ajatella. Olivatko he vain kodittomia, jotka asuivat siellä? Ovatko he jengiläisiä ja piiloutuivat? Tai jotain vielä pahempaa? Silti se tapa, jolla nuo 3 miestä seisoivat siinä aavemaisesti, niin rauhallisesti, tuijottaen meitä sillä hetkellä, kun kurkistimme oviaukosta, en vieläkään saa sitä kuvaa pois mielestäni. Saatan palata tuohon kylään jonain päivänä, vain todistaakseni Joonaksen idean vääräksi. Siinä olivat tämän illan hyytävät kertomukset. Toivottavasti ne saivat sinut pohtimaan asioita. Jos pidit videosta ja koit sen hyödylliseksi tai vain viihdyttäväksi, muista painaa tykkään-nappia, tilata kanavamme ja jakaa video ystävillesi. Kerro myös meille kommenteissa, mikä tarinoista oli mielestäsi kaikkein karmivin tai onko sinulla itselläsi vastaavia kokemuksia. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa salaisuuden tunnissa.